Hyvää huomenta aamukatsauksen lukijat, Inderesin kuulijat. Käydään Analytikon Petri Ahon kanssa tällä videolla läpi efektejä sijoituskohteena. Q4 tulos, onko efektin kasvu kannattava vai miltä näyttää osakkeen arvostus tällä hetkellä? Ihan alkuun haluan muistuttaa, kannattaa ehdottomasti katsoa sun ja efektin toimitusjohtajan Niilo Fredrikssonin haastattelu Inderes TV:ssä. Mä laitan linkin tähän alle. Petri, tosiaan ekana kysymyksen, niin kerrotaan pähkinänkuores neljäs kvartaali efekteillä. No efekten neljäs neljännes oli sanotaan tämmönen koko vuoden näköinen, että ei, se kasvu ei toteutunut siinä mittakaavassa kokonaisuuden osalta, mitä odotettiin ja kannattavuus oli näistä kasvupanostuksista johtuen niin, ja vähän muitakin kertaeriä niin heikko, mutta se, mikä oli ehkä nelosessa semmoinen, mitä kannattaa poimia niin kuin osakemarkkinoilla ja elämässäkin kannattaa katsoa eteenpäin eikä taaksepäin niin paljon, niin siellä oli paljon merkkejä siitä, että tämä vuosi 2018 niin sitten jäisi tällaiseksi vaisuksi vuosiksi ja saadaan vähän nyt parempaa kehitystä sitten jatkossa voidaan odottaa. Minkä takia yhtiö on ollut nyt pörssilistoilla First Northista reilun vuoden, niin tämä alku ei ole lähtenyt ehkä niin hyvin hauki kaislikosta, niin mistä syistä yhtiö on jäänyt kasvuodotuksista? Onko odotukset ollut liian kovat? Varmasti tietenkin odotukset oli aika kovat. Oikeastaan tässä kannattaa lähteä katsomaan tätä asiaa jo tuolta vuoden 2017 aikana, jolloin yhtiö aloitti tekemään aika isoja henkilöstöresurssi-investointeja, kansainvälisen kasvun kiihdyttämiseksi. Ja tässä vaiheessa niin henkilöstöresurssit, jos ajatellaan vuoden 2018 alun tilannetta ja verrataan sitä 2017 alun tilanteeseen, niin henkilöstömäärä tuplaantui suurin piirtein. Eli tosi iso tämmöinen loikkaan valmistauduttiin ja sitten kun tämä ala on sellainen kuitenkin, että siinä ne myyntisyklit on aika pitkiä ja on aika tärkeää saada, tosi tärkeää itse asiassa, poikkeuksellisen tärkeää jopa sanoisin tämmöisiä referenssejä aikaan, jotta saadaan sitten niitä uusia asiakkuuksia kiihdytettyä sitä ja viime vuosi meni sitten näiden referenssien rakentamisessa ja sitten oikeastaan tämä iso loikka henkilöstömäärässä niin oli ehkä yhtiöllekin sitten vähän yllätys, että sen hallinta ei ollutkaan niin helppoa kuin mitä kuviteltiin. Siellä oli henkilöstövaihtuvuutta ynnä muuta, jotenka siinä jouduttiin samaan aikaisesti vähän niin kuin sitä kasvuloikkaa sulattelemaan ja sitten ihan ne myynnin tavoitteet ei toteutunut siinä mittakaavassa, mitä oltiin ajateltu. Tosiaan siinä Q4 sitten vasta alkoi tulla Saksasta niitä viestejä, mitä odotettiin jo ehkä kesällä jo aikaisemmin, että siinä mielessä se oli paljon hitaampaa. Ja sitten ehkä oikeastaan lisänä tähän tuli vielä se, että ihan tässä loppuvuoden aikana niin Ruotsi ja Tanska, joka on toinen osa tätä kansainvälistymistä, merkittävä osa, niin ei ollut sitten sellaisessa vauhdissa kuin mitä sen pitäisi olla. Ja siellä tehtiin sitten johtajavaihdoksia ja muuta. Joten näette summana, niin se kasvu ei ollut sitä luokkaa, mitä panostuksiin nähden olisi pitänyt olla. Joo. Me ollaan aiemmin puhuttu tästä teemasta, mutta tämä on SaaS-yhtiöiden kannalta hyvin tärkeä. Niin onko tämä kasvu kannattavaa? Alku lähti kalliisti ja yskin liikkeelle. Joo. Et tässä kannattaa erottaa kaksi asiaa nyt, mitä yhtiön johtokin kommentoi tuossa meidän videolla aikaisemmin. Eli jos nyt irrotettaisiin nämä kansainvälistymisen tehdyt panostukset omaksi osakseen, niin sehän käytännössä selittää kokonaan sitten tämän tappion, mitä yhtiö tekee ja vähän enemmänkin. Eli tämä Suomen liiketoiminta, niin se on hyvässä vauhdissa. Sehän nyt on tästä kasvusta, mikä olisi nimenomaan tämän kriittisen SaaS-tuottojen kasvun kohdalta kuitenkin ihan kohtuullisen hyvää. Viime vuonna reilusti yli 20%. Ja siitä tässä yhtiössä maksetaan ja Suomi on nyt ollut tämän moottorina ja hyvin kannattavasti, jos laskee sen auki noista luvuista. Mutta nyt kun täällä on nämä panostukset, etupainottaiset panostukset tähän kansainvälistymiseen, että se mittakaava voi ajatella siten, että noin
reilu 10% henkilöstöstä on Saksassa ja henkilöstö on siis yli 100 henkeä. Ja sen Saksan liikevaihto oli 400 000 vaan viime vuonna. Ja tällaisella perusmatematiikalla voi laskea, että noin 2 miljoonaa euroa voisi olla kulut hyvinkin siellä Saksan toiminnassa, niin siinä tehdään aika iso tappio tässä vaiheessa. Mutta sitten kun se liikevaihto alkaa nousta sinne 2 miljoonan luokkaa, niin nämä panostukset ei kuitenkaan enää kasva siinä samassa suhteessa, niin sitten aika nopeasti päästään nollaan ja voidaan niinku tavallaan investoida takaisin ilman, että se rasittaa koko konsernin kannattavuutta niin, täällä Saksassa. Ja se alkaa niinku vähän itse tavallaan ruokkimaan itseään se kasvu. Mutta tässä vaiheessa se ei ollut näin. Ja sitten tosiaan Ruotsissa ja Tanskassa on ollut vielä haasteita, niin se on vielä lisännyt sitten tähän sitä kannattavuuspainetta. Mutta kaiken kaikkiaan niin tämä on ihan kannattavaa bisnestä, mutta koska sitä tehdään hyvin etupainottoisilla panostuksilla, niin se painuu nyt tässä ekavuosina niin aika selkeästikin negatiiviseksi tuo käyttökate. Joo. Tässä taas mä muistan Effekten kanssa. Puhutaan yhtiöstä, jonka liikevaihtaa tällä reilu 10 miljoonaa euroa, että jo yhden ihmisen palkkaaminen näkyy siellä niin kuin isoina, koska siis summat on absoluuttisesti kyllä, niin pieniä. Kyllä, nämä niin kuin painaa heti. Onko alusta rakennettu nyt tulevalle kasvulle? No, siltä vaikuttaa, että tosiaan kun on tehty nämä panostukset, niin ne on nyt sitten niitä yhtiön johdon mukaan on tehostettu. Siellä on mietitty vähän tarkemmin nyt sitten, että miten organisoidutaan ja esimerkiksi tätä palvelujen tai siis tämän palvelimien kapasiteetin skaalautuvuutta on parannettu ynnä muuta, jotta sitten kun sinne saadaan uusia asiakkuuksia ja muuta, niin se ei sitten sido niin paljon enää resursseja kuin mitä aikaisemmin. Ja Saksassa on tärkeää nähdä se, että siellä on nyt niitä paljon kaivattuja referenssejä. Siellä on saatu vinkkejä siitä, että tuotteen kilpailukyky on hyvä markkinalla. Eli siellä niin kuin tämmöiset analyysitalot ja muut niin on noteerannut yhtiön käsittääkseni. Ja tällaiset asiat niin alkaa pikkuhiljaa sitten tuomaan sitä niin kuin positiivista kierrettä siihen. Ja tietenkin se on yhtiön organisaatiolla sisäisellekin hyvä saada niitä onnistumisia. Jos mentäisiin vuosia ja vuosia ilman onnistumisia, niin varmasti siellä niin kuin apina tulisi selkään. Mutta nyt niin kuin loppuvuonna tosiaan 1 miljoonan euron tilaus kertymä oli koko vuoden osalta ja se painottu loppuvuoteen Saksassa ja kun oli 400 tonnia se koko vuoden liikevaihto, niin siinä voi sitä kulmakerrota nähdä, että nyt siellä on positiivinen momentti päällä. Onko meillä nyt SaaS-kasvu on nyt niin kuin meidän fokuksessa tämä vuosi, että se lähti ampaseen? Se on ja yhtiö ihan oikein, vaikka alkuun tietysti tulkinta oli vähän se, että laskettiinko tässä rimaa, koska vaihdettiin kokonaisliikevaihdon yli 20% kasvusta SaaS-liikevaihdon yli 20% kasvuun. Ja ensimmäinen tosiaan ajatus oli siinä, että menikö rimaa nyt alemmas, mutta sen idea on nimenomaan se, että niin kuin meidänkin mallissa, niin suurin osa sitä arvosta syntyy sieltä SaaS-liikevaihdosta, SaaS-tuotoista. Ja nyt se strategiakin fokusoituu enemmän siihen SaaS-pitkäjänteiseen, pitkäjänteisesti tuottoja tuovaan ja skaalautuvan SaaS-osaan. Ja tästä maksetaan ja tähän pitää keskittyä ja siltä odotetaan nyt sitten vähän jälleen kerran parempaa kasvua kuin viime vuonna. Joo. Sitten ihan vikana kysymyksenä osakkeen arvostuksesta ja potentiaalista, kun tämä alkutaivallus nyt pörssissä on ehkä moni sijoittaja ihan oikeutetusti turhautunut, että he ei varmaan aluksi ostanut ihan sitä, mitä he luuli ostavansa, niin onko Effekte vähän tällainen ruma ankanpoikainen, että mutta sitten tavallaan jatkokysymys, että jääkö tämä sitten ankaksi vai tuleeko tästä sellainen kaunis valkoinen joutsen joku päivä? Niin, eli yhtiöhän nyt kertoi toisti oikeastaan se, mitä aiemminkin on sanottu, että tuolla 2022, joka on heidän strategiakauden nykyisen niin päätepiste, niin siellä pitäisi olla kannattavuuden sitten liikevoittomarginaalilla mitattuna yli 2-numeroinen, joka on sitten jo ihan hyvä kannattavuustaso. Ja kasvu pitäisi sinne mennessä olla SaaS osalta yli 20%. Nyt jos niin kuin meidän mallia katsoo, niin nähdään, että se liikevaihto olisi siellä muistaakseni noin 26
miljoonan yli siellä 2022 vuonna. Ja jos nyt käytettäisiin sitä samaa kerrointa, mitä nyt on EV sales 1,6 siihen liikevaihtoon, ja sitten ajatellaan, että no paljonko se EV olisi siellä, noin 40 miljoonaa, ja nyt se on noin 24 miljoonaa, niin päästään sellaiseen 15% vuosituotto-odotukseen siellä 2022 pisteessä. Mikä on mielestäni ihan riittävä edelleen. Jos se olisi paljon sen alle, sanotaan 10%, niin sitten voisi sanoa jo, että saadaanko tässä nyt tarpeeksi potentiaalia sille odotukselle. Mutta tällä hetkellä, tällä arvostustasolla, niin se on mielestäni hyvä. Niin kauan kuin mennään positiivisen suuntaan, eikä heikkenevään suuntaan. Ja vielä pitää sanoa sen verran tuosta menneisyydestä, että nyt se heikkous tuli oikeastaan niistä ei-strategisista tuotoista. Eli se SaaS oli ihan kohtuullisen hyvällä tasolla. Siinä ei niinku sellaisia kovin synkkiä pilviä tarvitse maalata vielä taivaalle. Mutta se kertalisenssituotot ja muut, joista ei kannatakaan maksaa niin paljon kuin noista poistuvaa liikevaihtoa, johon ei fokusoida, niin se aiheutti oikeastaan se isomman yllätyksen siellä. Joo. Tuosta ihan vielä tuosta 15%, jos siis asiat menisi niin kuin pitäisi, pysyisi toi arvostuskerro ennallaan, niin eikö se silloin meillä ostasuosituksen raja menee 15%? Miksi meillä on lisää puolta? No tässä pitää tietenkin muistaa, että se on 2022 niin. Ja meillä on 12 kuukauden tavoite. Eli nyt jos menetäisiin vielä taaksepäin ja viime vuodelta saisi päättää tämän tavoitehina uudelleen katella sieltä eteenpäin, niin totta kai eihän tämmöisellä, se kehitys ei ole ollut sitä, mitä odotettu. Ollaan oltu sen trendin alapuolella. Nyt toivottavasti niin aletaan lähestyä taas sitä odotettua trendiä ja lopussa vielä mentäisiin yli, se olisi se mahdollisuus, mutta tosiaan niin 12 kuukauden jänteellä niin ei varmasti yllätä sinne, että hillotolppaa siellä 2022. Okei. Okay. Sinne asti siis malttia sen kanssa. Kiitos Petri, hyviä kommentteja. Toivottavasti katsojat pysyitte hyvin mukana. Jos omistatte efektejä tai olette ylipäätään SaaS-yhtiöstä kiinnostuneet, niin saitte taas uusia aineksia. Tässä vaiheessa kaikille oikein hyvää kevään jatkoa.